Lähetään postissa käymään. Postissa sinne on tullut se soitin. Aatto on sitten se soitin ja käyn hakemassa pois. Aika nopeasti se tuli. Kamerata on tosiaan tullut testailtua, mutta mikä tärkeä, niin pieni kuuluu ja kuva näkyy. Se on aina tärkeä. Kaikki muut on sitten siipadaappaa. Kyllä minä tykkään tässä Sonysta, ei tässä saa minusta mitään vikaa ja tuota. Nyt tässä ei ole vakkaan vielä. Se on vakka, jos vakka on vielä, niin se on 120 astetta se kuva ja vakka kun on pois vielä, niin se on 170 astetta. Ja näin pois päin. Mutta näillä männän nyt ja sillä sipuli. Semmonen on Pioneerin soitin. USBhan siinä on eessä ja Androidia sopia. Keyboardia ja mitä lie vittu. Mutta laitetaan se sitten Aatton, kun Aato tullaan. Ja kiitos Hifikeidalle. Hifikeidas on se paikka, mistä minä tämän tilasin. Ne tosiaan lähetti mulle tuota. Seuraavan mallin, kun edellinen malli on loppu ja sama hinta. Elikkä oliko se hifikeidas.fi, mutta minä pistän sen videoon se kaapan osoitteen vielä, niin siinäpä se selvii. Joo, tuossa on postia tullut, katsotaan mitä sitä löytyy. Huuno. Siinä on kirjekuoro. Siinä varmaan laitetaan tarve. Moro Pottu, oot huippublogaaja ja katon sun jokaisen jakson. Loistavaa homma tuo Savonlinna luistelu. Tässä on sulle kisainen Mersu ja yön nimi. Laitatko tarjoa tulemaan kirjekuudessa? Valkoinen nimi on isännöitsi. Terveisin Matti. Sentit ovat PS-sentit ovat miljoonan ali. Niinhän ne on! No perkele. Perkele. Siinähän on Mersu. Mersu ja... Siinä on se yön nimi ja ruuna. Annapas nyt nimiä olla. Eikö se nimiä pysy pystyssä? Ei pysy pystyssä. Tämä on se isännöitsi. Isännöitsijä on se. Ja hiluja on siellä. Vähän rahkoa. Kiitos puhan kirjeestä ja katsotaan. Laitetaan tarroja tulemaan siitä. Tämä on se isännöitsi. Tämä on se musta nimi. Minä nostaisin nuo vastaan syytteen. Olisitko ystäväni? Turpa kiinni vitun apina. Sinne lähti vittu. Sitten siinä on toinen kirje. Mitäs siellä on? Että paperita. Kortti. Hyvää kesää Potulle, terveisin tosifani. Tosifani ja... Oho! Nyt on tosifani tässä. Tosifani laittoi 140 euroa potukoina. Mitähän tähän nyt sanotaan? Iso kiitos tosifanille. Onko teillä kirjekuulta? No on siinä kirjekuulta. Sinnekin lähtee sitten tarroja. Sinne voi jo laittaa 10 tarroa. 10 tarroa ainakin voi tuosta laittaa. 140 euroa. Joo, iso kiitos postissa ja rahoista ja hiluista. Rahaa tullut. Nyt varsin niin rahaa tuli tarpeeseen, kun mennään tuohon Aattoon ja kaikkeen. Niin iso, todella iso kiitos.
tälle rahan lähettäjälle nyt, minä voin hommata paijat ja pottupaijat ja lippikset vielä siihen samaan kaupan pieniin. No se laitettiin tuossa pyykki, kun ne purisi mulle. Nyt lähdetään helvettiin. Eipähän oo isännöitsijänkään runkkarista kulunut mitään. Vitu runkkari saata. Siinä on kynsleekkurit koirat. Leikattaa sun puulla sun kynnet. Vähän on tappelua aina se sun kynnen leikkuu kyllä, mutta... Siinä on kasa... Vitun papuka ja luokia. Onpas näitä papukaijan ruokia teillä nyt vähän enempiä vähän. Siinä on Bruunolle possun korvia. Perkelee, possun korvia. Otetaanko me heti yksi herkki? Otetaanko me... Räpästä ne possu, kato. Mikä on nui? Postukorvia Bruunolle ja tuossa on papuka ja joku saatanan kiipeilyjuttu vittu. Sitten Bruunolle pentasti tuommosia hammaspuruluita. Tuommosia ja Bruunolle on tuomasta sitten tuommoista salmon oilia. Tämä on niinku turkille ja sydämelle ja kaikille. Laitetaan aina ruoan sekkaan tuommoista öljyä vähän. Niin. Se on hyvä. Sitten on vielä Bruunolle 15 kilon säkki ruokaa. Vittu, mitäs nämä? Oli siellä oli vielä Bruunolle jotta tämmösiä. Nytpä on elukolle tuossa evvänä. Evvänä perkele. Ja pitää aina elukotten ruoka-asiat olla kunnossa. Sillähän useammassakin videossa on nyt puhuttu, että minkä takia mulla on kello niin oikeassa kädessä. Niin se kulma pitää etiketin mukaan, se ei kulma sua olla oikeassa kädessä. Etiketin mukaan. Bruuno, ei läpä mene kameraan nyt perkele, kun tässä on vlogi menössä. Niin, minuahan ei kiinnosta kuule vittujakka mitkä etiketit, että minä pidän tätä kelloa vaikka kyrven juuressa, jos minä haluan. Etiketin mukaan. Voi hella tuhuteli senttä. Ja minua pottukoiraa ei paljon mitkä etiketit kiinnosta. Tämä on minun etiketin mukaan nyt tuossa se kello ja sillä sipuu. Ja minähän olen aina ollut vähän omaan tien kulukija, että minua ei semmoset mitkä semmoset jutut ei kiinnosta kyllä pätenverkkoa, että miten kirjoitellaan jonnekin kirjan ja lehtien väliin, että Ja tämmönen kulukija minä olen. Eipä sille maha mitään. Eilenhän niitä vinku-intiaania tuossa huuteli. Kaiken maailman intiaania huuteli yöllä tulla perkele, niin mulla sattui just kamera olemaan siinä pienellä. Onhan ne aikaisemminkin. Yleensä kun ne tuosta kulukko, ne tervehtii, mutta silloin tällä saattaa tämmösiä huutajia olla. Mutta nytkin, eipä sinne kaavan mennyt, kun mulle tuli viesti, että ketä ne on nämä huutelijat. Sehän siinä on, että onhan tämä pikkukylä ja tämmösiä juntteja asuu täällä ja ne huutellaan, mutta siinä on myös se, että sitten kun tämä on niin pieni kylä, niin eipä sinne aikkoakaan mene, niin ne selviää heti, niin kun se ovikello hommakin, ketkä sitä rimputti, niin eipä sinne kauan mene, kun se selvisi, ketkä ne oli. Että siellä on aina joku, joka vasikoi sen toisen. Tai sitten ne menee kehumaan jollekin. Ja ne kertoo eteenpäin ja kohta se tullut se tieto mulle. Niin nää äkkiä ne selviää ja
Jotkuthan kirjoittivat sille, että lyö turppa, niin eihän tuommoisia raakapäiväisiä kehtoa lyö. Että eihän tuommoisia raakapäiväisiä kehtoa mennä lyömään, että Eipä niistä, en minä niistä sen kummoisemmin välitä, että sitä on jo tässä vuoden aikana tottunut vaikka minkälaista, että on huutelijoita ja on vaikka minkälaista, että mulla on tämmönen mielipide, että tommoset miehet, niin kun sanotaan, että on miespuoliset henkilöt, niin jos niihin pitää huuella ja räkyttää ties mistä aatojen ikkunasta noista, niin kyllä semmosessa kavereissa aika paljon on naishormoneita. En minä semmosia miehinä pidä. Huuellaan tuolla niin perkele ja milloin mistäkin perkele huuetta ja josta yön pimmeivästä perkele pusikosta huuella, niin kyllä niissä on niin paljon naishormoneita, että ei mitään järkeä. Tässä kun olisi niin nainen tuossa. Oh fucking bitch, bitch, bitch. Oh girl, right, my dick, you fucking bitch. Slapping you fucking ass. Huh?